tässä taas. Pohjois-Korea on nähtävästi päättänyt tehdä maasta ihan täydellisen pankileirin. Tai no, sehän on sitä jo jossain määrin. Mutta nyt se on Kiinan vastaista rajansa vähän muuttamassa samaan tyyliin kuin eteläistä Etelä-Korean rajansa. Siis täydellinen niin kuin miinotettu, vartioitu, aidattu ja partioitu alue. Nyt se on tekemässä ihan tällä Kiinan rajalla ihan samaa. Täällä oli hieman juttua siitä, että on räjähdyksiä Pohjois-Korean rajalla, että kymmeniä sotilaita loukkaantui, kun ne miinotti tätä Kiinan vastaista rajaa. Että tässä on nyt hieman pistetty isompi pykälä silmään Kim Jong-unin kaudella. Ne yrittää saada rajan haltuun. Täällähän on siirretty erilaisia erikoisjoukkoja, kun sanoit, että 200 000 Pohjois-Korean erikoisjoukkoja tälle rajalle sinänsä. Ja nämä on niinku niitä joukkoja, jotka on hyvin hoidettuja tässä tapauksessa. Eli ne on hyvin pidettyjä, ruokitaan hyvin, pidetään uskollisina ja muuta vastaavaa, että ne olisi tehokkaita. Loppu tästä hienosta armeijasta on niinku, saa vähemmän ruokaa ja tukea ja muuta vastaavaa. Ja sillä on myös määräyksiä, että sen pitää tehdä niinku, maataloustyötä ja vuokrataan niin kuin paikallisille firmoille sinänsä. Ja tässä on niin kuin se ongelma, mitä sitten Pohjois-Korea joutuu miettimään, kun ulkopuoliset lahjoittajat, ne huomaa, että hemmetti, kaikki ruoka ja muu, ei se mene niille, joita tarvitsee sitä ruokaa. Ne menee armeijalle ja loppuu sitä ruoasta sitten myydään jollekin, että se valtio saa tuloja. Eli aika hieno järjestely sinänsä. Ja iso osa niin kuin lahjoittajista päätetään, että okei, ei mennä sitten tähän. Ja tämähän on sitä aiheuttanut vähän levottomuutta Pohjois-Koreassa, ja tässähän on ihmiset pelkää, kun Kiinan rajakin menee kiinni, kun siellä salakuljetetaan tai liikutaan, tai sieltä kautta yritetään karatakin. Mutta mainitteko, että Pohjois-Korean pelko on Kiinassakin aika kova. Ei siinä, että se olisi sotilaallisesti uhka, tosin voisi sotkua aiheuttaa ydinpommeilla ja muille, jos ne on nyt totta. Mutta se, että se maa pystyy niin kuin pakolaisia tuottamaan ihan hemmetisti. Mietis vaikka, 1 000 000 pohjois-korealaista pakolaista tunkee Kiinan rajakaupunkeihin. Vaikka Kiina on iso maa, paljon väkeä ja muuta, niin voi siis pikkusen ruveta tuntumaan siellä pohjoisosassa maata. Ja sen sotkun se haluaa välttää. Joten en mä tiedä, tekeekö Pohjois-Korea tapauksessa Kiina sitten niin, että se lähettää sitten ruokaa ja muuta vastaavaa, että se Pohjois-Korean hallinto pysyy vallassa sinänsä. No, sehän haluaisi niin kuin tehdä sellaisen vallankumouksen, että sinne tulisi Kiina-ystävällinen hallinto. Mutta Pohjois-Korea tietää tämä ja aika ajoin puhdistaa Kiina-myönteisiä johtajiaan. Eli tämähän on siitä. No, kansallehan tämä on hemmetinmoinen paskamainen tilanne sinänsä, tällainen hallinto ja hallitsijat ja väkivaltakoneisto, joka pitää sen. Ja muodostanut koko maasta suurin piirtein kultin sinänsä tässä vaiheessa. Ja nyt se oikeasti sinetöi sen koko maan. Eli tässä vaiheessa niin kuin, sieltä ei taideta oikein pysty pakenemaan mitenkään. Tai ainakin, ainakin hidastaa merkittävästi. Mikä pysäyttää niin kuin suurin piirtein ihmisten kansainvaellustuksen? No, maamiina. Se voi vähän niin kuin mietit, että sä kävelet tuossa ensimmäisten joukossa, on suuri riski, että sä astut miinaan ja sä menetät jalat tai hengen. No, se ei ole kovinkaan hauska tilanne, mutta se voi olla, että ihmiset käy tarpeeksi epätoivoiseksi sinänsä. Se olisikin aika mielenkiintoinen tilanne tässä vaiheessa. Alkaa muistuttaa oikeasti Itä-Saksaa ja DDR:n rajaa sinänsä. Kaikki, jotka yrittää läpi, ammutaan tai muuta vastaavaa. Joo, mutta tässä vaiheessa, että jotain tarvitaan tehdä sinänsä. Ja mainittakoon korruptio ja kaikki muu niin kuin on lisääntynyt. Kaikki rikolliset käy enemmän ja enemmän niin kuin, uskallisemmaksi tai epätoivoisemmaksi. Korruptio ratkaisee. Jos ne pystyy maksamaan rajavartijoille, ne katsoo sivuun, niinhän ne tekee. Sen takia Pohjois-Korea tuo ne erikoisjoukkonsa ja muuta vastaavaa, joiden pitäisi olla uskollisia sinänsä. Ehkä ne onkin, mutta onko pitkään? Korruptio voi ruveta toimimaan sinänsä. Tavalliselle kansalle, niin kuin sanoin, Pohjois-Koreassa koko asuminen on niin kuin, aika paskamainen tilanne. Toivoisin, että Pohjois-Korean järjestelmä romahtaisi jossain määrin rauhallisesti ja siellä niin kuin se maa pääsisi yrittämään jotenkin toipua tästä vuosikymmenten en mä tiedä mikä helvetin
Kimien niin kuin hallintokaudesta. No, toivotaan parasta ja pelataan pahinta. Tässä kaikki. Jatko.